näemme tuokiokuvaa yhdestä maailman suurimmasta kaupungista, New Yorkista. Tervetuloa vieraat filosofi Ville Lähde ja tutkija Sanna Ahvenharju. Ja tänään keskustelemme siitä, miltä näyttää kaupungit tulevaisuudessa vuonna 2030. Eli ennustehan sanoo, että vuonna 2030 jo 5 miljardia ihmistä asuu kaupungeissa ja sitten suurimmat kaupungit kasvaa niin hurjaa vauhtia, että ympäristö meinaa läkähtyä. Ja sitten toisaalta visioidaan semmoisia kaupunkeja, missä ihmiset kulkee sähköautoilla ja työskentelee kotona etänä ja viljelee itse oman ruokansa. Niin millainen tulevaisuuden kuva teillä on kaupungeista? Ville voi aloittaa. No se riippuu tietysti ylipäänsä siitä, mihin suuntaan maailma kehittyy. Mä oon itse viime aikoina pääosin lukenut ja kirjoittanut vesikysymyksistä ja ruokakysymyksistä liittyen mun tämänhetkiseen työprojektiin. Ja nyt viime kuukausina on tullut niin pahoja uutisia ilmastonmuutokseen liittyen, että vaikka nämä ihan uusimmat uutiset häkellyttävästä lämpötilanoususta, mutta myös merten tilasta ja niin edelleen. Se tarkoittaa, että ruokatuotannon ennusteissa nimenomaan pessimistisimmät skenaariot tai huonommat skenaariot tulee todennäköisesti toteutumaan. Ja se tarkoittaa siis sitä, että ruoantuotanto tulee keskimäärin laskemaan todennäköisesti kaikilla maailman alueilla. Että se ei koske pelkästään köyhimpiä maailman alueita. Siihen on yhteiskuntien mahdollista kyllä reagoida, mutta tietysti se on helpompaa niille, joilla on varaa ja joilla lähtötilanne on parempi. Mutta se tarkoittaa myös, että tämmöiset ennusteet nykyisestä työnjaosta, alueellisesta työnjaosta jossain määrin tulee ehkä kääntymään toiseen suuntaan. Että myös vauraissa maissa ruokaturvallisuudesta huolehtiminen tulee tärkeämmäksi. Kaupunkiviljely on niin kuin yksi kehityslinja, koska sillä varmistetaan esimerkiksi niin kuin tiettyjen ravinteiden saamista. Eli mutta aika pessimistinen kuva on. Joo, ja sanotaan ainakin, että se muuttaa hyvin paljon sitä, mitä me oletettiin, mihin suuntaan maailma kehittyy. Entäs Sanna, millainen tulevaisuuden kuva sulla on kaupungista? No, se oikeastaan riippuu siitä, että onko optimisti vai pessimisti. Että kumpi sä oot? No kyllä mä haluan olla optimisti. Että tai sanotaan, että pessimismi ainakin minulla johtaisi helposti siihen, että no rellestetään vaan ja annetaan koko homman mennä sitten niin kuin kriisin partaalle ja katsotaan miten käy. Että optimistina, sitten kun yrittää ajatella optimistisesti, niin sitten tavallaan tulee se ajatus, että no tälle voisi ehkä vielä tehdä jotakin. Koska loppujen lopuksi kuitenkin niin kuin, tällainen niin kuin tulevaisuuden tutkijana pitää aina muistaa, että tulevaisuus, sitä ei vielä ole. Me vasta tehdään se. Ja se on täysin kiinni siitä, että mitä me nyt sitten oikeasti tehdään, jotta ne tavallaan ne dystopiat ei toteudu. Tai sanotaan ehkä vielä niin, että nämä faktat, mitä Ville tuossa just sanoi, niin tavallaan niitähän me ei voida muuttaa. Me voidaan muuttaa se, kuinka me ikään kuin eletään niiden kanssa. Saadaanko me järjestettyä yhteiskunnat sillä tavalla, että me sopeudutaan siihen, vai käykö niin, että tästä tulee ihan totaalinen kaos ja sitten ei kellään ole kivaa. Ville, sä tuossa äsken sivusitkin tätä niukkuuden maailmateemaa. Sä oot kirjoittanut niukkuuden maailmaan siirtymisestä, eli siitä, että me tulevaisuudessa joudutaan tulemaan vähemmillä resursseilla toimeen. Niin onko sun käsityksen mukaan ihmisillä sitten realistinen kuva siitä, mihin tässä ollaan menossa? No se niukkuuden maailma-termi mulla viittaa siis siihen, että me ollaan peritty maailma, jolloin oli jatkuvasti enemmän energiaa, enemmän fossiilisia polttoaineita käytössä, enemmän viljelymaata, enemmän vettä ja niin edelleen. Siis elettiin tämmöisessä jatkuvan laajentumisen mahdollisuudessa ja se aika on loppu. Ja siis siirrytään aikaan, jolloin ylipäänsä täytyy suunnitella ja miettiä tarkemmin, millä tavalla tuotanto järjestetään, millä tavalla elämä järjestetään, miten asiat jaetaan. Et se ei tarkoita pelkästään sitä, että asioita on vähän, vaan asiat pitää tehdä radikaalisti toisella tavalla. Ja siitä mä uskoisin, että valtaosin ihmisillä on vähän epärealistinen kuva. Siis mä en ole pessimisti semmoisessa mielessä, että mä näkisin vääjäämättömyyksiä. Sosioekologiset ilmiöt on sellaisia, että niissä on aina mukana myös se, että yhteiskunta voi reagoida tilanteisiin. Mutta aika paljon talous- ja poliittisessa keskustelussa on semmoinen oletus, että keskitytään niin kuin yhteen vaikuttavaan tekijään. Onko se talouskasvu tai onko se teknologian kehitys, eikä nähdä sitä niin kuin yleisen elämäntavan muutosta.
Se vaikuttaa siihen, miten me liikutaan, asutaan, pukeudutaan ja syödään. Mitäs Sannan näkövinkkelistä vaikuttaa? No, kyllä mä oon kanssa sama, jaan tämän ajatuksen tai käsityksen siitä, että ei varmaan ihmisillä ole sitä käsitystä, että kuinka todella kuitenkin suuresta mittakaavasta on kysymys. Että varmaan sellainen perus, niin kuin suomalaisethan on ympäristötietoisia ja sanotaan länsimaissa yleensä ollaan ympäristötietoisia, mutta se, että mikä on ikään kuin sen muutoksen mittakaava, niin ei se varmaan kovin monella ole kauhean konkreettisesti selvillä. Ja se, että jos puhutaan niin kuin siitä, että tämänhetkinen niin kuin vaikka luonnonvarojen kulutus, niin pitäisi keskimäärin vähintään puolittaa kaikkien tutkimusten mukaan, tai useimpien tutkimusten mukaan jopa niin kuin 80% siitä pitäisi leikata. Niin se on todella niin kuin radikaali muutos, mitä se tarkoittaa sitten. Ja tietysti se isoin muutos lyhyellä tähtäimellä on se, että kun meidän energiatalous, niin sen volyymihan on valtava ja se on kasvanut jatkuvasti ja siitä noin 80% tai yli 80% on fossiilisia polttoaineita ja ne pitäisi niin kuin parissa vuosikymmenessä paljon nopeammin kuin Pariisin ilmastoneuvottelussakin luultiin. Ne pitää nopeammin saada pois kokonaan käytöstä. Niin se tarkoittaa, että käyttöenergiaa on vähemmän. Ei sellaista, millään isolla sivilisaatiolla ei ole ollut sellaista muutosta missään vaiheessa historiassa. Muuta kuin siis tämmöisissä kaupunkivaltioiden romahduksissa tai muissa. Mutta tämä on niin kuin ensimmäinen kerta, että ison yhteenliittyneen niin kuin sivilisaatioiden joukon oikeastaan pitää hallitusti yrittää siirtyä ihan toisenlaiseen elämäntapaan. Ja Suomessahan nyt kaupunkia nimenomaan haluttaisiin ohjata tähän suuntaan niin kuin ekologisesti kestäviksi. Niin Sanna, sä olet työskennellyt monissa kestävän kehityksen projekteissa ja olet nähnyt, miten paikallista ympäristöpolitiikkaa Suomessa tehdään. Niin onko sulla sellainen kuva, että päättäjillä on niin kuin oikea tilannekuva tästä, että vaikka niin kuin ehkä kaikilla kansalaisilla ei ole? Tosi vaikea kysymys ja niin kuin puhuttiin aikaisemminkin, tämä on mun yksi tutkimusaihe, josta mä toivottavasti mulla jotain faktaa esittää vuoden parin päästä, mutta kyllä mulla semmoinen sen tavallaan työkokemuksen ja muun perusteella niin on semmoinen fiilis, että loppujen lopuksi yllättävän monellakin päättäjällä on aika hyvä käsitys. Mutta tietysti on paljon sitten myöskin heitä, joilla ei välttämättä ole vielä niin realistinen käsitys, mutta oikeastaan vielä oleellisempaa kuin se on sitten tavallaan se, että mikä on sitten heidän ajatuksensa siitä, että mitä me voidaan sille asialle tehdä. Että ajatteleeko he niin, että no kyllä tästä kun vähän panostetaan teknologiaa, niin joku ratkaisu vielä tulee, joka meidät kaikki pelastaa. Ja tavallaan ei tarvitse ajatella semmoisia vaikeampia asioita, niin kuin vaikka se, että elämäntapaa pitää muuttaa ja meidän pitää niin kuin oikeasti vaikka esimerkiksi ottaa käyttöön jotain ohjauskeinoja tai ihmisten luoda vaikka korttisysteemi, jolla niin kuin tavallaan niin kuin luodaan kiintiöitä sille, kuinka paljon ihmiset saa mitäkin luonnonvaroja kuluttaa tai muuta. Että ne on paljon hankalampia asioita kuin se, että teknologia tulee ja pelastaa nämä ongelmat. Se on itse asiassa tosi tärkeää, koska sehän on perinteinen ympäristötutkimuksen ongelma tai tämmöinen pulma, että minkä takia toiminta on aika vähäistä, vaan tietoa on aika paljon. Mutta se ei ole pelkästään kyse siitä, että on faktoja tai ympäristötietoisuutta, vaan ympäristötoiminta liittyy meidän kaikkiin muihin oletuksiin, vaikka taloudesta ja muusta. Ja jos on tietyt vahvat oletukset vaikka siitä, että normien purkaminen on välttämätöntä ja kaikkien resurssien yksityistäminen on tie niiden hyvään käyttöön ja niin edelleen, että jos näihin oletuksiin nojaa, niin tämmöiset oletukset tavallaan hallitsee myös sitä, millä tavalla se ympäristötieto sitten tulkitaan. Että voidaan olla kauhean ympäristötietoisia, mutta olettaa, että kunhan vaan jatketaan samaan malliin ja vielä enemmän isommalla kauhalla, niin sitten se homma hoituu. Sä oot Ville mukana myös tässä BIOS-tutkimushankkeessa. Joo. Ja te pyritte muun muassa auttamaan Yleä tekemään parempaa ympäristö- ja kriisijournalismia. Niin mikä teidän tärkein tavoite on siellä BIOS-tutkimusyksikössä? Joo, me saatiin siis Koneen säätiöltä tämmöinen parin vuoden pilottirahoitus tälle hankkeelle ja Ylen. Toi yhteiskuntatoimitus on meidän yhteistyökumppani siinä. Et ollaan niin kuin me itsenäinen tutkimusyksikkö ja sitten tehdään yhteistyötä tavallaan kummatkin neuvotellen ja omista lähtökohdistaan. Mä en voi kauheasti puhua siitä, minkälaista siitä on tulossa, koska se on tietysti Ylelle. No mikä teidän tavoite on siinä? No tavoite on saada siis suomalaiselle uutisten ja muutenkin median lukijalle, kuulijalle, katsojalle
työkaluja, joilla voi ymmärtää ympäristö- ja resurssiuutisia ja oppia niin kuin ennakoimaan yhteiskunnan kehitystä kunnolla. Että se ei ole pelkästään niin kuin passiivista tiedon saamista, vaan ihan selkeästi siis semmoisia konkreettisia eri alustoilla olevia työkaluja, joilla voi vaikka ymmärtää ruoan, veden, ilmaston, energian, kaupunkiasumisen ja niin edelleen kytköksiä. Kiitos. Miten kestävää kehitystä sitten toteutetaan kaupungeissa? Kävimme kuulemassa kaupunkisuunnittelijan näkemyksiä Suomen kolmanneksi suurimman kaupungin Tampereen tulevaisuudesta, eli miltä Tampere näyttää vuonna 2030. Tampere kasvaa vauhdilla. Viime vuonna Tampereella asui 225 000 ihmistä. Vuoteen 2030 mennessä väkiluvun ennustetaan kasvavan lähes 30 000 ihmisellä. Miten suunnitella kaupunki ekologisesti ja kestävän kehityksen oppien mukaisesti? Kysyimme asiaa Antti Nikkaselta, joka oli visioimassa Tampereen tulevaisuutta Eko2-hankkeessa. Ekologisen kaupunkisuunnittelun perusajatus on toisaalta minimoida resurssien käyttäjät mahdollisimman tehokkaasti. Ja toisaalta se voi olla myös luonnon suojelu, ympäristön, eläimien suojelu, mikä on taas vähän ehkä perinteisempi lähestyminen siihen. Antti, millaista liikenne on huonoimmillaan ja parhaimmillaan ekologisen kaupunkisuunnittelijan näkövinkkelistä? Parhaimmillaan aika helppo vastaus, että silloin ei periaatteessa täytyisi liikkua ollenkaan. Mutta oikeastaan kaikki liikkuminen on turhaa kaupunkisuunnittelijalla näkövinkkelistä. Miltä Tampereen liikennejärjestelyt tulevat näyttämään vuonna 2030? Ratikan lisäksi Tampereella panostetaan paljon pyöräilyyn ja pyöräilyn edistäminen ihan keskusta-alueella, mutta myös muilla alueilla on tosi tärkeää. Ja mä uskon, että 2030 Tampereella tulee olemaan erittäin toimiva, nykyistäkin kattavampi ratikkajärjestelmä ja siihen yhdistetään fillarointi, missä liikutaan käytännössä ilman autoa sitten hyvin pitkälle koko kaupungin alueella. Tämmöistä vuosilla 2030. Eli sähköautot ja muut tämmöiset autoinnovaatiot, jotka eivät tule näkymään katukuvassa, vaan autoilu jää lähes kokonaan pois? Näkyy varmasti sähköautoilu katukuvassa, mutta sinänsä sähköautoiluun ja se muutos tähän liikennejärjestelmään ei ole samantyyppinen kuin ratikalla, koska se sähköauto on edelleen ihan saman kokoinen kuin se normaali nykyinen polttomoottoriauto. Se vie edelleen saman pysäköintipaikan. Se mikä olisi ehkä suurempi muutos, mitä henkilöauto ja henkilöauton käytössä tapahtuu, voisi olla tällainen autojen jakopalvelu, missä yhtä henkilöautoa voi käyttää useampi ihminen, ehkä jollain älykkään mobiilijärjestelmän kautta. Tammela on ihan kohtuullisen tehokkaasti rakennettu. Se näkee oikeastaan tässä asuntojen tai talojen korkeudessa, että nehän on korkeat 8-kerroksisia taloja. Mutta sitten taas tämä korttelit, ne ei ole kovin tiiviisti rakennettuja, koska niissä on paljon autopaikkoja. Et sanotaan, että siinä on vielä tehostamisen varaa ja parantamisen varaa. Mikä muu kuin tehokkuuden puute mättää suomalaisissa kaupungeissa tai suomalaisessa kaupunkirakentamisessa? Se on esimerkiksi se, että onko meillä terasseja ulkona tai onko meillä torilla elämää. Nämä on hyvin pitkälti sellaisia asioita, mitkä tekee kaupungeista viihtyisiä. Meillä pitää olla viihtyisiä tiloja, kauniita tiloja, vihreitä tiloja, vapaita tiloja. Semmoisia, mitkä tuo ihmisille iloa. Miltä Tammela ja Tampereen keskusta näyttävät vuonna 2030? Tammelassa ja Tampereen keskustassa ei vuonna 2030 ole enää autoja. Onko se suurin muutos? On. Se on ensimmäinen muutos. Ja sen jälkeen se tarkoittaa, että kun siellä on autoja, siellä on ihmisiä, siellä on iloisia ihmisiä, siellä on puistoja, siellä on vihreitä, siellä tehdään asioita siellä keskustassa. Että ne otetaan ne maat ja ne kadut takaisin ihmisten käyttöön. No onko Vuores vanhan maailman viimeinen vai uuden maailman ensimmäinen esimerkki siitä, miten kuuluu kaavoittaa? Vuores on molempia. Vuores on lähtenyt, suunnittelu on lähtenyt silloin, kun Suomessa meni vielä todella hyvin. Meillä oli Nokia ja talouskasvo ja meillä oli varaa. Meillä oli siis resursseja käyttää enemmän kuin mitä meillä tällä hetkellä on. Ja vaikka Vuores on
suunnitelma on tosi hieno ja tämä on kuitenkin tämä on rakennettu ihan tyhjästä ja tämä on siinä mielessä tosi kallis rakentaa, mutta samalla se on myös epäekologista, koska ensimmäiseksi se kaikki maa-alue, mikä tässä on aikanaan ollut, se on viety ja rakennettu päälle, se luonto on kadonnut täältä. Nähdäänkö Vuoreksen kaltaisia alueita vuonna 2030? Tampereella on seuraava iso tämmöinen vastaavan tyyppien laajentumisalue Nurmisorilla. Jos mä nyt veikkaan, niin veikkaan, että ei tule Nurmisorilla rakentumaan samanlaisena kuin Vuoressa, vaan yksinkertaisesti maksaa liikaa. Se maksaa liikaa ihan rahaa, euroja, mutta se on myös resurssien käytön kannalta ja ekologisuuden kannalta sen verran kyseenalainen. En usko. Mä uskon, että 2030 Vuoressa ja Nurmisorja tullaan rakentamaan keskustaan, sitten Tammela tai Amuri tai joku muu Lielahti sinne. Että se olemassa olevan rakenteen ympärille ja yhteyteen tulee uudet Vuorekset. Ja Tampere on siis sitoutunut vähentämään päästöjä 20% vuoteen 2020 mennessä, eli melko pian, ja muuttumaan kokonaan hiilineutraaliksi 2050 mennessä. Sanna, pidätkö tätä realistisena vai optimistisena? Mä en tunne Tampereen kaupunkia niin hyvin, että osaisin nyt mitään varmaa vastausta tuohon sanoa, mutta kyllä periaatteessa se on ihan realistista. Kyllä mun mielestä mikä tahansa kaupunki maailmassa voi muuttua noin pitkässä ajassa hiilineutraaliksi. Siinä on kuitenkin aika monesta vuosikymmenestä kysymys. Onko se poliittisista päätöksistä kiinni? Kyllä, ehdottomasti. Mitäs tämä Villen näkövinkkelistä näyttää? No tuo hiilineutraalius riippuu tietysti siitä, että millä keinoilla sitä lähdetään tekemään. Esimerkiksi kotimaisessa bioenergiassa, jos ajatellaan millä tavalla väännetään maailmalla bioenergian hiilineutraaliutta, niin se ei ole kauhean yksinkertainen kysymys. Ja Suomi on nyt mennyt aika yhteen koriin laittanut kaikki munansa ja lobbaan sen puolesta, että sillä on iso merkitys kaikkien tällaisten hankkeiden tulevaisuudelle. Jos tuohon inserttiin tai tämän kaupunkitutkijan kommentti, niin yksi kohta siinä niin kuin nousi itselle. Muuten siis olen hyvin samaa mieltä, mutta tämä ajatus, että liikkuminen on turhaa, niin mä ymmärrän sen niin kuin ihan teknisen kaupunkisuunnittelun näkökulmasta, mutta inhimillisen luovuuden kannalta, mihin liittyy sit myös uusien asioiden keksiminen ja tämmöinen, niin liikkuvuus on tietysti myös tärkeää. Niin tulevaisuuden Tampereella kyllä ihan yksi keskeinen toimivuuden edellytys on se, että on hyvä paikallisjunaliikenne näihin ympäryskuntiin. Ja se on se, mitä monet haluaa, monet vastustaa sitä hyvin vahvasti. Jos ei sitä saada aikaiseksi säällisessä ajassa, niin sitten se alkaa näivettää tätä aluetta. Ja sitten, koska se kytkeytyy taas Helsinki-Tampereen väliin, silloin on niin kuin oikeasti iso alue, jossa voi olla pieniä toimiviakin yksiköitä, jossa ihmiset voi vaihtaa ideoita, tehdä töitä monissa paikoissa. Se on ihan kehityksen perusedellytys. 60-70-luvulla ajateltiin, että autoilu vaan lisääntyy ja jokaiselle kerrostalolle pitää rakentaa oma parkkipaikka. Ja nyt sitten, kuten kuulimme, niin Tammelassa halutaan rakentaa asuintaloja näiden parkkipaikkojen tilalle. Niin mitä semmoisia virheitä me nyt ehkä tehdään suunnittelussa, mitkä kostautuu sitten vuonna 2030? Sanna voi aloittaa. Olipas vaikea kysymys. Se varmaan edellyttäisi just sitä aikakonetta, että pääsisi sinne 2030 katsomaan, että mitä ne virheet on. Mutta kyllä tietysti tämmöisiä, niin kuin esimerkiksi tässäkin insertissä viitattiin tähän, että tehokkuus pitää olla entistä tehokkaampaa kaupunkirakentamista ja muuta. Ja että tämä kaupunkisuunnittelija sanoi, että tämän kerrostaloalueen, jossa jo oli 8-kerroksisia taloja, niin ne tavallaan siellä on liian väliä, kun siellä on niitä parkkipaikkoja. Mä ainakin itse kyllä ajattelisin enemmänkin niin, että ei siellä, niin otetaan ne autot sieltä pois, mutta sinne pitää antaa jotain ihmisille olemisen tiloja sen sijaan, että sinne rakennetaan lisää asuntoja vielä tiiviimmäksi. Eli esimerkiksi tämä ikään kuin tämmöinen tiivistämisen ikuinen mantra voi olla yksi niistä, joka jossain vaiheessa todetaan, että se on esimerkiksi ihmisille luo sitten pahoinvointia esimerkiksi sosiaalisesti tai mielenterveysongelmia tai muita, jos ihmiset asuu liian tiiviisti. Eikä tavallaan ole sitä vihreää puuta tai puiston pätkää, mitä katsella niin kuin, muuta kuin jossain tosi, tosi kaukana. Että se on yksi. Toinen tietysti voi olla myöskin se, että välistä mietityttää, että miten sitten nämä tämänhetkiset nyt sitten
energiansäästö ja nolla energiapassiivitalo rakenteet, että esimerkiksi kuinka kestäviä ne rakennukset sitten on, että onko niin, että me 20 vuoden kuluttua ja sitten remontoidaan niitä täyttä häkää. Että. Mutta että näistä on hyvin, hyvin vaikea sanoa. Mitäs Ville, mitä veikkaat virheitä? No yksi, mihin mä viittasin oikeastaan ensimmäisessä kommentissa on se, että yksi hyvin mahdollinen kehityskulku on se, että myös Suomessa pitää alkaa paljon enemmän panostaa omaan ja monipuolisempaan ruokatuotantoon kuin nykyisin, mikäli maailman ruokatuotantotilanne muuttuu. Et siis kansainvälisen markkinoille ei tule niin paljon ruokaa ja sitten se, mikä tulee, valuu tietyille Kiinan kaltaisille toimijoille. Niin silloin suomalaiset kaupungit ei niin kuin hurahdakaan kasvuun samalla tavalla kuin on oletettu. Ylöspäin kasvattaminen voi olla parempi idea kuin tiiviimmäksi kasvattaminen. Korkeat talot ei ole mitenkään niin kuin sisäsyntyisesti rumia. Se on niin kuin vähän tuohon tornihotelliin liittyen. Tietty semmoinen niin kuin vastakarvaisuus on ollut niin kuin pelkän estetiikan kautta. Että oikeasti niin kuin ylöspäin kasvava kaupunki voi olla fiksu, jos se kytkeytyy muihin fiksuihin. Ehkä yleisesti ottaen se on tällainen vahva polkuriippuvuus voi olla tässä kohtaa vaarallista, että sitoudutaan semmoisiin esimerkiksi energiassa teknisiin ratkaisuihin, jotka ohjaa meidät tietylle kehitysuralle. Ja siinä mielessähän kehittyvät tämmöiset aidot uusiutuvat energialähteet on hyviä, koska ne on hajautuvia. Ne ei rakenneta isoa järjestelmää, vaan paljon pientä. Antti Nikkanen tuossa insertissä visioi lisää tilaa kaupunkiin nimenomaan ihmisille. Ja hän sanoi tosiaan tänään, että kaikki liikkuminen turhaa, johon säkin äsken tartuit. Niin onko tulevaisuus sitten sellainen, tai voiko tulevaisuus olla sellainen, että kaupunkien ulkopuolella ei enää rakenneta mitään, vai pitääkö siellä esimerkiksi viljellä sitten sitä ruokaa? No tietysti ihmiset, jotka viljelee, tarvitsee myös paikkoja, jossa asua, ja silloin on järkevää, että ne asuu niin kuin peltojen ja puutarhojen ja muiden lähellä. Tietynlainen maaseudun elpyminen on ihan niin kuin jopa todennäköinen. Ja silloin se tarkoittaa, että maaseutukuntia myös täytyy kehittää. Asuuko siellä köyhät vai rikkaat siellä maaseudulla? No se riippuu siitä, että tukeeko yhteiskunnat ruoan tuotantoa. Tämä on myös... Mikä on ruoan hinta tulevaisuudessa? Niin, nimenomaan. No se tulee nousemaan väistämättä, mutta ohjautuuko se sitten viljelijöille? Niin, aivan. Tämä on siis maailman köyhillä alueilla isoin ero. Afrikan sisällä, että miten köyhyyttä ja nälkää ja esimerkiksi lasten alipaino on saatu vähentää. Että onko yhteiskunnat rakentaneet tukea sille, onko ne rakentaneet myös niin kuin sosiaalista turvaverkostoa ja onko tehty jonkinlaisia hallittuja kaupan esteitä. Mutta sellainen, mitä tuossa oikeastaan tässä insertissäkään ei noussut esille ja ehkä kun puhuttiin aikaisemmin siitä, että ihmiset ei välttämättä ole niin tietoisia siitä radikaalista muutoksesta, niin liikenne on ehkä sellainen tosi tyypillinen, mistä puhutaan. Mutta ihan yhtä lailla esimerkiksi se ruoantuotanto myöskin tulee siirtymään kaupunkeihin. Että se tosiaan se parkkipaikka voi olla vastaisuudessa niin kuin se kasvimaa josta, tai hedelmäpuutarha, josta ne asukkaat siitä saavat osan ruuastaan. Samoin katot ja seinät voivat olla niin kuin täynnä erilaista niin kuin puutarhaa ja ruokakasvistoa ja myöskin asuntojen sisälle mahdollisesti tulee entistä enemmän. Jokaisella on siellä ruukussa kasvaa kaikenlaista ja matoakvaarioita sun muita. Että, ja sehän ei ole siis mitään piipertämistä. Maailman ruoasta todella merkittävä osa nykyisin jo tuotetaan kaupungeissa. Se vaan keskittyy köyhiin maihin. Varmaan aika saasteettomia kaupunkeja tämmöinen. Joo, siis se voi tarkoittaa myös, on tämmöisiä win-win-ratkaisuja, jos ajattelee kattoviljelmiä, niin talojen harmaan veden ohjaaminen niiden viljelmien kasteluun tarkoittaa, että jätevesijärjestelmät kuormittuu vähemmän. Silloin ne on myöskin vähemmän herkkiä tämmöisellä vaikka Helsingin tulvien kaltaisella. Että taloihin rakennetaan osittain kiertäviä vesijärjestelmiä. Plus sitten se, että jos liikenne entistä enemmän sähköistyy, siirtyy raiteille, niin kyllähän niitä silloin myöskin sitä ilmansaastetta on vähemmän. Toinen, mikä muuten tuossa insertissä ei myöskään tullut esiin, oli tämä, että loppujen lopuksi autoillehan se, en toistaiseksi vielä usko, että henkilöautot kokonaan häviää, mutta se, että kyllä mä uskoisin, että ne robotisoituu. Että ei ne välttämättä ole edes yhteiskäyttöautoja, vaan ne on todella niin kuin, ne on vaan niin kuin tavallaan liikkumispalveluja, joita sitten kutsutaan niin kuin jokaisen tarpeen mukaan, jonka jälkeen ei tuolla kadulla enää seiso parkeissa enää niitä autoja, vaan ne on aina liikenteessä. Mainitsit tuossa Vuoreksen nolla-energiatalon ja asumisestahan 30%, tai asuminen käyttää 30% energiasta, niin ollaanko me tässä mielessä niin kuin
teknologiauskovaisia, että no niin, me rakennetaan nollaenergiataloja, että sillähän tämä ongelma ratkeaa. No varmaan se kysymys on siitä, että me tarvitaan kaikkia ratkaisuja, mitä me ikinä keksitään. Et siinä mielessä kyllä toi varmasti on sellainen ratkaisu, jota on hyvä niin kuin kokeilla ja yrittää. Ja toivottavasti se on toimiva ratkaisu. Et niin kuin puhuttiin, niin sitä ei kukaan sitten ihan tarkkaan tiedä, mille polulle se sitten meidät vie. Mm. Mutta et ei, se tavallaan on sitten osa sitä. Et sitten sen jälkeen, kun on saatu asumisen energia tai asumisen kulun niin kuin tämmöinen luonnonvarojen kulutus vähäiseksi, ja liikenteen, niin seuraavaksi puhutaan sit siitä, mitä me syödään. Mm. Ei syödä enää lihaa eikä syödä maitotuotteita, vaan syödään kasvipohjaista ruokaa ja heinäsirkkoja tai jotain muuta sellaista. Niin, eläintuotteiden osuus joka tapauksessa menee murto-osaan siitä, mitä se on. Ne on aivan hillittömän suuria määriä maailman keskivertoon nähden nykyisin. Kyllä. Ja siis ajatellaan vaikka jätteen käsittelyä. Jos ja kun suomalainen ruoantuotanto joutuu sopeutumaan uuteen tilanteeseen, niin se tarkoittaa myös, että esimerkiksi oma lannoitteen tuotanto joutuu nojautumaan jätteen kierrätykseen. Se tarkoittaa, että joudutaan ehkä tekemään niin kuin talokohtaista kuivaviemäröintiä, jotta saadaan kerättyä jätteet ulosteista ja ruoasta paremmin hyötykäyttöön ja niin edelleen. No Sanna, demokratiassa päättäjien täytyy huomioida yleisön mielipide ja mitä päättäjät voivat sitten tehdä, jos ihmiset eivät ymmärrä näitä luonnon kestokyvyn rajoja? No se on hyvä kysymys. Tietysti mä jotenkin kyllä ehkä asettaisin sen kysymyksen enemmänkin niin päin, että kyllä mä luulen, että tällä hetkellä ihmiset ymmärtää aika hyvinkin sen. Kysymys on vaan sitten se, että mihin ihmiset on valmiita, että millä tavalla sitä sitten niin kuin ruvetaan oikeasti toteuttamaan ja miten me pystytään luomaan sellaisia sääntöjä, jotka sitten kaikki hyväksyy. Että se on tavallaan oikeastaan lopputulos on niin kuin, tai ongelma on niin kuin sama, vaikka olisi johtu sitten siitä, että ihmiset ei tiedä tai siitä, että ihmiset ei ole vaan valmiita hyväksymään sellaisia sääntöjä. Se kysymys asettaa toisinpäin, että mitä ihmisten pitää tehdä, jos päättäjät ei ymmärrä. Tämä on perinteisempi ehkä demokratian kysymys, että mitä ihmiset on joutunut tekemään, että suostuttiin antamaan 8-tuntinen työpäivä tai monia muita asioita. Uskotteko, että tästä lähtee kansanliikkeitä vaatimaan päättäjiä muuttamaan asioita? On niitä lähtenytkin. Kyllä, niin, niitä on tälläkin hetkellä aika paljonkin. Se on tietysti, että mihin motiiveihin poliittiset liikkeet nojaa, ja siitä mä oon just kirjoittanut omassa kirjassa paljon, että pelkkä niin kuin maailman pelastaminen tai pelkkä epämääräisten tulevien sukupolvien tai kaukana olevien pelastaminen ei ole ainoa motiivi, vaan myöskin esimerkiksi yleinen tämmöinen turvallisuus, vakaus, elämän ennustettavuus, ne on niin kuin kaikille nyt jo keskeisiä motiiveja. Mutta jos ihmiset tajuaa, ja silloin se niin kuin on lyhyempi se hyppy tajuta vanhaan asiaan uusi yhteys, kuin tajuta ikään kuin joku uusi moraalinen kysymys. Jos se niin kuin hiffataan, että meidän nykyinen elämäntapa yksinkertaisesti luo meille myös turvattomuutta. Se luo sitä siis ensin kyllä jossain kauempana, mutta lopulta myös meistä. Niin silloin se motiivi on niin kuin valistunut itsekkyys, eikä pelkästään toisten auttaminen. Se on ihan totta ja oikeastaan siinä mielessä tavallaan ikävä asia, mutta ehkä tässä tämänhetkisessä pakolaiskriisissä on se puoli juuri, että tavallaan nähdään vähän sitä, että mitä se voi olla, kun esimerkiksi puhutaan pakolaisongelmasta tulevaisuuden ympäristöongelmien yhteydessä. Niin se on saattanut tähän asti olla suomalaisilla aika abstrakti ajatus, että mitä se tarkoittaa, mutta nyt meillä on ehkä jossain määrin konkreettisempi käsitys siitä. Ja kuitenkin nyt vielä mittakaavat on aika pieniä verrattuna siihen, mitä ne ennusteet on sitten niin kuin siinä vaiheessa, kun oikeasti ilmasto muuttuu. Niin kuin no pakolaisiksi määritelty ja siirtolaisia ja pakolaisia rajahan on tosi liukuva, mutta on siirtolaisia on 200 miljoonaa, pakolaisia 50 miljoonaa, noin suunnilleen. Ja ne määrät voi olla siis pelkästään pakolaisilla sadoissa tuhansissa ja silloin ylipäänsä tämä juridinen ero myös siirtolaisen ja pakolaisen välillä häipyy. Ei sitä pystytä enää määrittelemään. Tulevaisuuden kaupungeissa jaetaan tilaa ja tavaroita ja vaihdetaan palveluksia. Kävimme katsomassa, miten nuoret opiskelijat ja vanhukset asuvat samassa palvelutalossa. Täällä on tosiaan mun asunto. Ja niin, mitäs tässä? Mulla on ihan aika silleen kuitenkin omaksi asunnoksi niin ihan tosi sopiva. Ja mulla on oma parvekekki ja sitten keittiö ja
Mitäs tässä nyt tarvii muutakaan kuin kylppäriä, keittiö ja sänky. Ja silleen ihan tosi mukava. Viime tammikuussa 3 aikuisuuden kynnyksellä olevaa nuorta muutti Helsingin Laajasalossa olevan palvelutalo Rudolfiin. Nuoret asuvat yksiöissä, joiden vuokra on 250 euroa kuukaudessa. Lisäksi sopimukseen kuuluu, että he tekevät vapaaehtoistyötä vanhusten parissa 3-5 tuntia viikossa. Palvelutalon asukkaiden kunto vaihtelee omatoimisista saattohoidossa oleviin vanhuksiin. Kun tiedettiin, että Hollannissa on ollut tämmöisiä vastaavanlaisia asumismuotoja, että nuoret asuu iäkkäiden ihmisten kanssa, niin sitten miksei tätä voisi kokeilla Suomessakin. Mä ajattelin, että muutenkin tässä yhteiskunnassa semmoinen yhteisöllisyyden herääminen on niin kuin selkeästi näkyvissä, niin kyllä meidän pitää niin kuin katsoa se joka tasolla, että myös niin kuin muistaa ne meidän vanhat ihmiset. Et koska he aika usein helposti jää syrjään. Oikeasti fakta on se, että vanhukset tekee itsemurhia enemmän kuin mikään muu ikäluokka. Ja niin kuin se, että sinne niin kuin, ja masennus on hyvin yleinen, niin kyllä, että näihin asioihin meidän pitäisi myös kiinnittää huomiota, että se elämä on elämisen arvosta ihan koko elämän ajan. Tämä on tosi tärkeä sen suhteen, että me saatiin asunto ja tosi halvalla kans, koska nykyään kaikkialla on tosi kalliita vuokria, niin tämä auttaa meidänkin asumistilanteeseen tosi paljon. Se on niin kuin nyt tosi ajankohtainen se, että vuokrat on niin kuin tosi korkeita täällä Helsingissä ja niin kuin myös Helsingin ulkopuolellakin. Ja justiinsa voisi sanoa, että meidän kaikki naapurit on sitten meidän isovanhempia, niin se on aika hauska. Kyllä se tuo niin kuin oikeastaan tosi paljon turvallisuuden tunnettakin paljon enemmän kuin tietää. Ja on hyvä yhteishenki naapureiden kanssa, niin myös se turvallisuus tulee. Joo, kyllä se niin kuin tuntee itse turvallisessa asua tämmöisessä läheisessä yhteisössä. Täällä on kuntosali. Täällä tosiaan on enemmänkin aamupäivästä ohjelmaa. Täällä myöskin saadaan käydä täällä, jos halutaan. Niin. En mä itse käy kyllä täällä käy, mutta ehkä pitäisi joku kerta käydä. Asuntoa palvelutalo Rudolfista haki yli 300 nuorta. Valintaan vaikutti muun muassa se, että hakijalla oli huono asuntotilanne. Valituksi tulleet nuoret loistivat joukosta persoonallaan ja innostuneisuudellaan uuden tyyppiseen asumismuotoon. Niin kuin tämä on mun ensimmäinen oma asunto, niin että nyt on ihan, täytyy ottaa itsestään niskasta kiinni ja huolehtii itsestäni enemmän. Ja sitten oppii arvostaa enemmän asioita. Sen mä oon oppinut. Joo, mullakin on toi sama, että mullakin on tää niinku ensimmäinen asunto, niin olen oppinut itsenäistyä ja silleen niinku ottaa vastuun kaikista ja sillä tavalla. Niin ja sitten sit kun on ollut näiden vanhusten kanssa, niin on oppinut aika paljon asioita elämästä ja kaikkea tällaista. Sodatkin on käyty jo. Joo. Et sitähän nämä nuoret nyt jo oli niinku ehkä miettinyt, että koska täällä ihmiset elää elämänsä loppuun asti, että mitä sitten, kun ei ole ehkä kuolemaa tarvinnut kohdata kovasti, että jos joku sit näistä vanhuksista, jotka on tullut läheisiksi, niin kuolee tänä aikana, että miten he sitä sitten käsittelee. Sitä me ollaan korostettu koko ajan, että he ei saa missään nimessä niinku ottaa edes sitä hoitajaroolia ja sit sitä, että et myös aina, että jos joku asia tuntuu liian raskalta tai jos joku asukas on niin kuin tavallaan takertuu liiaksi tai olisi niin kuin liikaa tulisi niillä omilla henkilökohtaisilla huolilla, niin heidän pitäisi heti niin kuin puhua siitä ja kertoa, että se ei ole niin kuin heidän tehtävä, että se on sitten taas meidän ammattilaisten tehtävä hoitaa ne vaikeat asiat. Media on ollut tulevaisuuden asumismuodosta niin kiinnostunut, että ruuhka on ollut välillä jonoksi asti. Palvelutalo Rudolfissa ovat vierailleet sekä kansainväliset että kotimaiset mediat. Nuoria median kiinnostus alkaa jo kyllästyttää. Me naiset, sitten Anna-lehti, tai oikeastaan missä kaikissa meissä on juttu, niin sitten on BBC, NNC, STV, Iltalehti, Iltasanomat, Helsingin Sanomat.
No, nyt loppuvaiheella sitä ei oikein. Energia alkaa hiipua sen suhteen. Mutta mä ajattelen, että jo se, että he on täällä, asuu täällä, menee, näkyy täällä, niin se jo tuo niin kun meidän ihmisille ihan niin kun erilaista elämää kuin se, että me laitetaan vaan niin kun vanhat ihmiset keskenään samaan paikkaan. Mä toivoisin niin, että se on, että sitä ylisukupolvista asumista olisi ja kehitettäisiin enemmänkin. Ja kyllähän meidänkin täytyy ottaa huomioon. Me itse asiassa just tällä hetkellä Helsingin kaupungissa mietitään meidän sote-palveluja vuoteen 2030. Me mietitään myös, niin kuin, että minkälaisia nämä monipuoliset palvelukeskukset tulee olemaan. Niin kyllä mun mielestä se ylisukupolvisuus pitää näkyä siellä. Ja kyllä niin kuin, musta ehkä ihan parhaita on yhden meidän asukkaan niin kuin Kalervon sanomaan, että kun tuntuu, hän on 86 muistaakseni, että jossain vaiheessa tuntuu vanhana, että sä olet vähän niin kuin semmoista ongelmajätettä, että nämä nuoret on niin kuin auttanut. Hyvä yötä, nyt on hyvä. Palvelukeskuksen johtaja Maritta Haavisto tuossa sanoi, että yhteisöllisyys on uudelleen heräämässä. Onko tulevaisuuden kaupungissa enemmän yhteisöllisyyttä, mitä Ville sanoo? No, monissa asioissa se on varmasti välttämätöntä. Mä itse en ole niin kuin asumisessani kovin yhteisöllinen ihminen, vaikka joudunkin olemaan taloyhtiön hallituksessa. Mutta se on väistämätöntä, kun taloista alkaa tulla sellaista, että jätteen huollossa, energiantuotannossa, monissa asioissa on paljon enemmän semmoista arkista yhteistä jaettavaa vaivaa. Et se on tavallaan välttämätön sellainen asia, joka sit myös ehkä ruokkii semmoista enemmän yhdessäoloa ja tekee mun kaltaisista ihmisistä semmoisen, me siedetään enemmän sitä. Ja kyllä se myöskin siitä näkökulmasta, että jos sitä resurssien, kun niitä resursseja pitää joka paikasta vähentää, niin kyllä myöskin näkisin niin, että jatkossa ei välttämättä ole enää samalla tavalla yksiöitä ja kaksioita peräkkäin, vaan että entistä enemmän on ikään kuin vähän tämmöistä asuntolatyyppistä niin kuin asumista, jossa ihmisillä on ne omat tilat, mutta sitten sen jälkeen paljon enemmän yhteisiä tiloja. Ja sillä tavalla saadaan se kokonaisneliömäärä, mitä siihen asumiseen kuluu, niin saadaan sitä pienennettyä, joka puolestaan sitten vähentää kaikkia resurssien käyttöä. Ja siitä ihan konkreettinen esimerkki voi olla vaikka se, että enää yksinkertaisesti ei ole omia pesukoneita. Todella monessa talossahan on jo se yhteinen pesutupa, kyllä, jossa on aika pieni kapasiteetti ja sitten on hirveän monta konetta ja se on niin kuin valtavaa ylijäämää. Tai omia kirjastohuoneita tai työhuoneita voi olla yhteisiä työhuoneita, kyllä, jaettavia kyllä työtiloita, joita voidaan buukata jonkun nettijärjestelmän kautta, että mä tarvin tänä aamuna työhuoneen ja sitten huomenna iltapäivällä johonkin tiettyyn aikaan tai yhteisiä saunoja, mennään ikään kuin siinä mielessä takaisin johonkin vanhaan, että taloyhtiöiden yhteiset saunavuorot tai kyllä tämän tyyppisiä varmasti tulee paljon lisää. Tai sanotaan, että olisi järkevää, jos tulee. Media oli hirvittävän innoissaan ja kiinnostunut tästä pilottihankkeesta. Niin onko sulla Sanna sellainen kuva, että päättäjät on niinku yhtä innostuneita? Tässä on meillä tämmöinen viisasten kivi, että vähemmän rahaa ja laitetaan ihmisiä vaan yhteen, niin kyllä ne hoitaa homman sitten. Tuosta on hirveän vaikea tuohon kyllä ottaa kantaa ja varmaan veikkaan, että siinä on kyllä semmoinen just tämmöinen ehkä perisuomalainenkin tavallaan asenne, mikä meillä on, että jokaisella pitäisi olla se oma maapläntti ja sitten kun siellä joessa on se joku lastu, niin lähdetään kirveen kanssa katsomaan, että kuka siellä sinne ylävirtaan rakentaa, että kyllä se voi olla suomalaisessa kulttuurissa, en usko, että päättäjätkään ihan hirveällä innollaan heti meitä niin kuin pistämässä kovin yhteisöllisiin muotteihin, mutta kyllä se varmaan voi olla tulossa ja varsinkin juuri sitä kautta, mitä tässäkin nousi esiin, että siinä voi olla yllättävän suuriakin niin kuin sosiaalista merkitystä, että ihmiset on kuitenkin hirveän yksinäisiä niissä yksiöissään ja kaksioissaan, että sillä voi olla paljon niin kuin semmoisia jo ihan kansanterveydellisiä hyötyjä, joita seuraavaksi toivottavasti joku rupeaa tutkimaan, niin saadaan siitäkin sitten jotain. Etenkin kun siis asumiskoon täytyy jonkin verran pienentyä. Mm. Siis se ei ole pelkästään, puhuttiin energiaratkaisuista, mutta se on kuitenkin siis asumiskuutioista. Käytännössä neliömääristä niin, ja kuutioista, niin, mitä pitäisi pienentyä. Kyllä. Suomessa on myös innostuttu tästä jakamistaloudesta, eli siitä, että kaikkea ei tarvitse enää itse omistaa ja tyhjää tilaa käytetään enemmän hyödyksi, niin kuin tässä molemmat mainitsitte. Niin tarvitseeko tulevaisuudessa sitten omistaa enää samalla tavalla asioita kuin mitä tänä päivänä? No, toivottavasti ei. Siis
No Suomessa tilanne ei ole ihan mahdoton, mutta mä olin ystäväni ja opettajani luona eläkkeellä oleva professori. Olin Pennsylvaniassa ja heidän pikkukaupungissaan, joka on siis sellainen pienin paikka, missä mä olen ikinä asunut yhtään. Niin siellä oli varmaan 20 tämmöistä storage depotia, jonne ihmiset dumppas näihin niin feikki-autotalleihin vanhaa tavaraansa. Ja niistähän on niin reality-ohjelmia nyt valtava määrä. Että toivottavasti ei lähdetä tai jatketa siihen suuntaan. Kyllä, siis sehän olisi ihanaa, kun ei tarvitse omistaa niin paljon kaikkea. Mm. Että kyllä mä olen monta kertaa esimerkiksi itse asun tämmöisellä pientaloalueella, niin miettinyt sitä, että kuinka kätevää olisi, kun siihen keskelle rakennettaisiin joku pieni vaja, jossa meidän kaikkien työkalut olisi siellä. Jokainen voisi lahjoittaa omansa sinne ja sitten sovitaan. Nykyään kaiken maailman kirpputorisysteemiltähän on olemassa jo nämä järjestelmät, kuinka niinku niitä tarrotetaan ja kunkin mukaan sitten kukin saa niistä jonkun provikan, mitä niitä myydään tai muuta. Tai sanotaan, että niitä lainataan ja voidaan pitää kirjaa siitä, kenellä mikäkin työkalu missäkin vaiheessa on ja koska se on sen palauttanut ja muuta. Että olisihan se elämä paljon helpompaa, kyllä, kun ei tarvitsisi niin paljon kaikkea omistaa. Mekin vaimon kanssa pidetään äidin lapsuuden kodissa puutarhaa, niin olisi kyllä todella kummallista, kun se maalaatu on semmoinen, että oli pakko ostaa jyrsin. Minkä takia ei? No siinä lähellä nyt ihan naapuri se ei ole, siinä on oikea maanviljelijä, se ei tekisi sillä mitään. Mutta olisi nyt varmasti niin kuin kävelyetäisyydellä 10 ihmistä, jotka vois käyttää sitä samaa. Itsellä nyt ei ole semmoista siviilirohkeutta lähteä rakentamaan tyhjästä semmoista järjestelmää, mutta etenkin tuommoisten niin kuin energiasyöppöjen isojen laitteiden kohdalla se on niin kuin tosi tärkeää siirtyä yhteiskäyttöön. No mitä te sitten itse voisitte jakaa? Mitä tavaroita tai lainata muilta? No niin kuin sanoin, mun mielestä työkalut on ihan itsestäänselvä sellainen, kirjat. Voisi jo mun mielestä vaatteita. Mun mielestä oli tosi ilahduttavaa yksi päivä. Tytär tuli kaupasta, oli käynyt vaateostoksilla ja oli kavereiden kanssa ostanut vaatteet yhdessä. Ja he vuorotellen sitten, että mä pidän tätä tämän viikon ja sä saat tämän sitten tämän painan ensi viikolla. Et kyllä vaatteitakin voisi, jos on joku, jonka kanssa ne ikään kuin menee suurin piirtein. Näitä lainaamoitahan yksi, löytyy. Niin löytyy. Kyllä. Ja samoin taideteoksiahan nykyään myöskin voi kirjastoista lainata. Mä luulen, että se astiat olisi todella kätevä, vaikka niin esimerkiksi juhlia varten voi käydä lainaamassa suurempia määriä astioita. Ja kyllä niitä löytyy varmaan rajattomasti. Villellä jäisi jyrsimen lainaaminen haaveeksi, mutta mitä muuta sitten voisit kuvitella? No kirjoista mulla on itse asiassa tietty osuus kaunokirjoista ennen kaikkea meidän sen ystävien yhteisellä harrastuskämpällä. Meillä on yhteinen kirjasto siellä. Samoin meidän lautapeleistä ja tämmöisistä, ettei mitään järkeä, että jokainen ostaa saman, vaan me keräännytään pelaan sieltä, lainataan pois. Puutarhan tuotteista me luovutetaan lähipiirille ja ystäville tosi paljon, että se on lainaamista tietyssä mielessä tai lahjoittamista. Sitten tietysti on paljon kiinni siitä, että mikä tehdään mahdolliseksi. Se on myös itsellä tuossa niukkuuden maailmassa kirjassa keskeinen teema, että me ei voida lähteä kuluttajasta pelkästään. Me ei voida lähteä yksilöiden teoista. Nämä ongelmat on niin isoja, vaan yhteiskunnan pitää auttaa kehittää rakenteita, joissa toisenlainen liikkuminen, toisenlainen syöminen, toisenlainen asuminen on mahdollista. Ne on alueita, joissa meidän suurin osa resurssikulutuksesta on, ja me ollaan tarjonnan ehdoilla ja me ollaan infrastruktuurin ehdoilla. Ja pitää aina muistaa, että se kuluttajuus ja elämäntapa on vain toinen puoli, mutta me poliittisina ihmisinä voidaan tehdä paljon enemmän kuin pelkästään muuttamalla omaa elämäntapaa. Ne molemmat on tärkeitä. Mutta ja kyllähän se pitäisi olla tavallaan niin, että se systeemi sille sun, mikä jyrsin se nyt olikaan, niin sen jakamiselle olisi jo olemassa ilman, että sun tarvitsee ruveta rakentamaan sitä systeemiä, kuinka jakaa sitä naapureiden kanssa. Että kaavoituksessa ja muussa pitäisi olla ikään kuin valmiina jo sellaisia vaikka jakamistaloja joissa, tai tämmöisiä varastoja, joista niin kuin ihmiset voi käydä sitten niin kuin rakentamaan näitä. On myös aika teknologiavälitteistä ja älypuhelimella usein kommunikoidaan, niin pidättekö sitä riskinä, että sitten muutumme vielä teknologia riippuvaisemmiksi siinä, että kun meidän täytyy sitä älypuhelinta käyttää siihen, että saadaan sen jyrsin eteenpäin? No sen takia just musta on hyvä, että myös ihmiset joutuu tekemään niitä itse. Että se ei ole pelkästään siis, että tommosiksi jos ajattelee vaikka meidän puutarhaa, niin se on järkevää, että kyläyhdistyksessä tehdään se
ton kaltaiset asiat, koska jos on 10 taloa tai 20 taloa, niiden on järkevä tehdä semmoinen, joka sopii ihmisten teknologisille taidoille ja elämäntilanteille ja muille, mutta nimenomaan lähiöalueella tai kaupungin keskustassa, niin siinä on niin kuin pelkästään järkevää. Hmm. Semmoinen kuin sä kuvailit, että on jotain valmiita sapluunoita. Niin, kyllä. Mä, jos ajattelee sitä, että kuinka teknologia riippuvaisia me kaikessa muussa, niin kyllä mä enemmän näkisin, että se on tässä vaan hyöty, että me hyödynnetään sitä systeemiä, joka mahdollistaa sen niin paljon paremmin kuin ehkä mitä se on aikaisemmin ollut mahdollista. Joo, se meidän puhe teknologiasta keskittyy usein aika pinta-asioihin. Että kun syödään jotain lautasella, me ei koeta sitä teknologiaa riippuvaiseksi tai me ei koeta meidän paitaa teknologiaa riippuvaiseksi. Fossiilisten polttoaineiden kulutuksesta ihan valtaosa kuitenkin asuu näissä asioissa. Että se, että on joku laite, niin se ei ole se ainoa teknologia, vaan teknologia on valtavassa muodoissa ihan alkutuotannosta lähtien. Pyysimme teitä tuomaan tänne jonkin esineen, joka on tulevaisuudessa tärkeä teidän mielestä, niin mitä toitte ja miksi? Sanna voi vaikka aloittaa. No, mun oli kauhean vaikea valita. Tuossa ihan viime hetkellä tuossa ovella tosiaan valitsin tämän, kun näin mitä Ville oli ottanut mukaansa. Mutta tämä on siis valo, joka latautuu aurinkoenergialla. Tätä voi kuljettaa mukanansa ja se latautuu sillä. Eli tarvitsemme valoa myös tulevaisuudessa, mutta emme välttämättä enää verkkovirtaa. Vaan idea on se, että mahdollisimman paljon tuotetaan itse sekä ruokaa että myös energiaa tämmöisillä suhteellisen, niin kuin, vaikka tämä ikään kuin voisi ajatella, että tämä on nyt kovin teknologiapainotteista ja high-techia, mutta loppujen tämä on aika low-techia, niin kuin tämmöinen yksi kenno ja se, miten tämmöinen lamppu toimii. Ja se tulee varmaan low-techimmäksi. Niin, entistä enemmän. Kyllä. Mitäs Ville toit ja miksi? No, mä toin kotoa veitsen teroituspuikon. Me aina tarvitaan veitsiä ja veitsien pitää olla teräviä. Ne on vaarallisia, jos ne ei ole teräviä, vaikka kuvittelisit, että se on toisinpäin. Tämä oikeastaan tämä valinta liittyi siihen, mitä mä puhuin ruoantuotannon tulevaisuudesta. Että Suomessa pitää entistä enemmän syödä sitä, mikä on tuotettu täällä ja mikä on tuotettu kestävästi, mikä tarkoittaa, että meidän täytyy totutella uudenlaisiin kasviksiin, uudenlaisiin lajikkeisiin. Se tarkoittaa, että meidän pitää myös opetella uusia keittiötaitoja. Ja veitsi on siinä joka tapauksessa isossa asemassa. Voiko kuluttamisen vähentämisestä tulla muodikasta, sillä tavalla muodikasta, että sillä on jotain merkitystä ekologisuudelle? Mitä Sanna luulet? Kyllähän se joitain tämmöisiä muoti-ilmiöitä on ollutkin. Ihmiset käyttää, vaikka esimerkiksi kirpputorivaatteiden käyttöhän on monessa mielessä ollut myöskin ihan niin kuin trendi ja muodikas juttu, että ei osteta uutta, vaan käytetään vanhaa. Että kyllä mä uskoisin, että semmoinen, ja ehkä tälläkin hetkellä loppujen lopuksi on monia semmoisia ikään kuin yhteiskunnan tai tämmöisiä niin kuin tai tämmöisiä niin kuin ihmisryhmiä, joissa se on voimakaskin muotio tällä hetkellä, että sä ikään kuin poikkeat porukasta, jossa kulutat kovin paljon. Kuinka nopeasti sille pitäisi tulla valtavirtaa? Nopeasti. Ja sen takia mä en usko, että se niinku valtavirras muuttuukaan muoteina. Siis muodit motivoi ihmisiä samalla tavalla kuin uudenlaiset elämänkatsomukset ja muut, mutta siitä täytyy myös jossain mielessä tehdä välttämätön osa arkea. Ja siihen kuuluu niinku julkisia kannusteita ja julkisia pakkoja. Markkinoiden kautta se oikeastaan ei voi tapahtua ja siihen on selkeä syy. Jos kuluttaa vähemmän, niin äänestää vähemmän lompakolla, eli antaa vähemmän signaaleja, jolloin se ei aiheuta muutosta. Sieltä se täytyy tapahtua julkisen ohjaamisen kautta. Ja kyllä se pitää tulla niin kuin rakenteiden kautta, että vaikka niin kuin sanoit, muodit tulee ja menee, ja me ei voida ikään kuin luottaa siihen, että ihmiset yksilöllisillä valinnoillaan ikään kuin pelastaa tämän maailman tai meidän niin kuin tulevaisuuden. Että kyllä se pitää niin kuin saada sellaiset rakenteet, joissa ihmiset pystyy helposti elämään sellaista elämää, joka sitten ei kuluta liikaa. Ja se on ihan sellainen yleisempi, voisi sanoa, filosofinen tai yhteiskunta- tai ihmistieteellinen pointti, että arvot ja arvostukset ei synny tyhjiössä ja sitten niitä sovelletaan, vaan ne arvot ja arvot syntyy myös silloin, kun on sellainen yhteiskunta, jossa ne elää. Ajatukset tasa-arvosta, ihmisarvosta, naisten oikeuksista, lasten oikeuksista,
ne tuli lihaksi vasta silloin, kun yhteiskunnista tehtiin sellaisia, että ne arvot myös näytti toteutuvan. Ja ne voi myös romuttua, jos se yhteiskunta lakkaa olemasta semmoinen. Samalla tavalla todelliset ympäristöarvostukset on aina vasta, ne on todellisia, kun ne kytkeytyy käytäntöön. Et sen takia se ei voi lähteä ensin siitä jostain elämäntavasta ja siirtyä käytäntöön, vaan niitä on rakennettava rinnakkain. Kiitos molemmille keskustelusta. Kiitos teille. Nähdään sitten tulevaisuudessa, miten tapahtuu.